Ennen kuin alkaa tehdä elokuvaa, niin on oltava joku idea, jonka pohjalta sen sitten toteuttaa. Ja että se idea tulisi toteutetuksi, niin on hyvä olla jokin paikka, minne nämä ideat voi laittaa. Ja tämmöinen paikka on esimerkiksi kuvakäsikirjoitus tai niin sanottu storyboard, jonka on pistänyt nämä kaikki ideat ja kuinka se elokuva tulee etenemään. Tässä on ensin tämmöinen ihan normaali tämmöinen mind map-tyyppinen lokerosysteemi, missä on nuolet. Tässä voisi kuvitella, että ensin tässä alussa olisi tämä niin kuin alkukohtaus tai jokin, mikä alussa tapahtuu, ja sitten seuraavassa se asia menee eteenpäin, ja sitten tämä juttu etenee kahteen eri paikkaan esimerkiksi, ja sitten se taas elokuva siirtyy esittelemään esimerkiksi tämä alkujuttua, mitä siitä on luotu. Ja ehkä se sitten voisi jollakin tavalla jakautua eri osiin, se tarinan kertominen. Ja lopuksi olisi yksi yhteenveto. Tässä on esimerkiksi tämän tyyppinen esitys, joka olisi tämmöinen laatikkoleikkityyppinen. Mutta sitten voisi kuvitella, että mitä mä itse olen käyttänyt, niin tämmöinen A4, mihinkä nämä kohtauksen ruudut on piirretty jollakin tavalla visuaalisesti esiin, ja sitten niiden ruutujen vieressä on seloste, että mitä milloinkin tässä elokuvassa tapahtuu. Tai sitten tässä oikealla puolella olisi myöskin tämmöinen samantyyppinen yksinkertainen tapa esittää, että siinä on vain nämä tyhjät ruudut ensinnäkin neliöinä tässä suorakulmioina. Sitten tähän voi esimerkiksi kirjoitella näihin ruutuihin, että mitä tulee niin kuin tapahtumaan tässä elokuvassa. Ja viereen voi sitten lisätä sinne jotain tekstiä, jotka selventää tätä ideaa. Näitä on lukemattomia tapoja tehdä tämän tyyppistä käsikirjoitusta, ja näitä pohjia löytyy netistä, mistä voi niitä lähteä selailemaan tai kehittää itse jotain vastaavaa.